on miettinyt, onko orjillakin ollut paljon paremmat oltavat kuin nykyisillä länsimaisilla työttömillä, jotka usein keskusteluissa esitetään joko sellaisina, jotka eivät vaan mene töihin, tai sitten vähän sellaisina reppanoina. Mutta tosiasia on, että he eivät kelpaa töihin. Eli työnantajat valitsevat aina mieluummin toisesta työpaikasta tulevan kuin jonkun työttömän. Ja sitten on ongelmien ratkaisuksi esitetty erilaisia toimenpiteitä. Esimerkiksi kokoomuksella on tämä yleistuki, jonka he haluavat nyt saada voimaan. Yleistyön tarkoituksenahan on saada nämä ihmiset ilmaisen työnteon piiriin. Tai niin kuin tarkoituksena on saada nämä henkilöt tekemään työtä ilman palkkaa. Ja ihmisoikeusjärjestöä ei kyllä ollenkaan kiinnosta tällainen asia, vaan tämä on kaikkien hyväksymä asia. Joka ikinen puolue hyväksyy tämän. Ei taida olla eduskunnassa yhtäkään puoluetta, joka ei hyväksyisi tätä työttömien riistoa. Ei edes Vasemmistoliitto ole sellainen. Ja on toki niin kuin ehdotettu muitakin vaihtoehtoja, kuten perustulo, mutta kannattaa huomioida, että suurin osa puolueista kannattaa vastikkeellista perustuloa, mikä ei mun mielestä sitten taas ole ollenkaan perustulo. Tai se menee pilalle, se idea siinä. Eli mun mielestä ehdottomasti vastikkeeton perustulo, mutta vastikkeellinen, niin sehän menisi taas ihan pieleen se koko juttu. Mutta saa nähdä, mitä tuleman pitää.